Tervetuloa rakkaat katsojat taas Consensus Networkille ja tänään me puhutaan rahattoman naisen kanssa rahasta ja säästämisestä. Ja tämän päivän jaksossa käydään läpi lyhyt johdanto rahaan, vähän rahan tärkeimpiä ominaisuuksia ja niitä tehtäviä, mitä odotetaan sen täyttävän. Rahaton nainen Oona, tervetuloa. Kerrotko katsojille vähän nopeasti itsestäsi? Kiitos. Eli tosiaan Oona, rahatonnainen.com-blogin kirjoittaja, ja päätettiin Nikon kanssa tehdä säästämisestä ja rahasta taas seksikästä. Ja jos haluat tietää enemmän taustoja, niin käy tsekkaamassa edellinen jakso, koska tänään puhutaan rahan tärkeimmistä tehtävistä. Joo, näin on tarkoitus. Ja jotta koetetaan pitää tämä mahdollisimman selkeänä, niin tässä ensi alkuun vähän runkoa. Eli käydään ensin läpi rahan tärkeimmät tehtävät. Niitä on kolme. Arvon säilyttäjä, vaihdannan väline ja tiliyksikkö. Ja sitten käydään läpi rahan tärkeimmät ominaisuudet, jotka on myytävyys, jaettavuus, säilyvyys ja siirrettävyys. Mutta aloitetaan ihan alusta. Eli jotta joku ylipäätänsä voisi säilyttää tai kommunikoida arvoa, mikä siis rahan tehtävä on. Eli kertoo, että nyt minä annan sulle tämän verran arvoa ja sä annat mulle sitten palvelun tai tuotteen. Niin mikä sen arvon taustalla on, on ylipäätänsä se, että ihmiset haluaa säilyttää jotakin tai keräillä jotakin, jolla he ajattelee olevan joko sitten käyttöarvoa tai sitten rahan tapauksessa myyntiarvoa tai tämmöistä likviditeettiä. No, onko kahvi sun mielestä hyvä arvon säilyttäjä? Ei. Säilyisit se siinä? Se on kulutustuote. Jossain tilanteessahan se voi olla. Et esimerkiksi jos just miettii tällaisia primitiivisiä niinku käyttöesineen rahoja, niin esimerkiksi vankila on sellainen rajattu yhteisö, jossa esimerkiksi tupakka on rahaa ja ihan hyvää rahaa just sen takia, koska sillä on, se täyttää siinä kontekstissa, siinä viitekehyksessä niitä rahan ja ominaisuuksia, joita on just säilyvyys ja jaettavuus. Ja tupakankin voi katkaista ja ne säilyy suhteellisen hyvin. Ja sitten niillä on korkea myytävyys, koska sillä on niin korkea haluttuus, koska ihmiset haluaa sitten stressaavassa ympäristössä lääkitä itsensä nikotiinilla, niin sitten sillä on aina kysyntää, jolloin se on äärimmäisen likvidi raha vankilassa. Mutta sitten taas tilanne muuttuu täysin, kun tullaan pois vankilasta. Yhtäkkiä se rööki ei kelpaakaan niin kuin kioskissa maksutapana. Vaan silloin täytyisi justiinsa tahdot saada kohtaamaan jollakin muulla tavalla, ja siinä just nimenomaan likvidi raha on äärimmäisen hyvä työkalu. Eli siitä saadaan sitä kautta vaihdannan väline rahasta. Joo, kyllä. Sehän on niin kuin rahan yksi tärkeimmistä. Sitten sen jälkeen, kun on arvo saatu säilymään, niin sitten myöskin se, että sitä voidaan vaihtaa asioihin, mitä sitten halutaan milläkin hetkellä. Sen takiahan yleisesti ottaen ihmiset on rahasta kiinnostuneita, koska se on niin kuin kaikkea, enemmän mahdollisuuksia, enemmän työkaluja saada asioita liikkumaan. Niin raha mahdollistaa nämä kaikki. Ja se mahdollistaa just sen, että jos on jollakin omenanpoimijalla on sitten omenoita ja Magic-korttien keräjällä on kortteja, niin nämä voi sitten tehdä vaihtoa keskenään ilman, että toisen täytyy sitten haluta just nimenomaan niitä omenoita tai kortteja, mitä toisella on tarjolla, vaan ne voi sitten ensin myydä ne rahaa vastaan ja sitten ostaa niillä rahoilla, mitä haluaa. Heitetään, että kyllähän se niinku raha on myös ajansäästäjä siinä, että kuka haluaisi kortteja, kuka haluaisi omenoita, vaan se raha toimii siinä niinku hyvän välikätenä. Joo, näin se on. Ja sitten vielä sen lisäksi, mikä on just nimenomaan Bitcoinissa uniikkia, on se välikädettömyys, eli pystytään tosiaan tekemään ihmiseltä ihmiselle vaihtoa. Mutta olennaista on mun nähdäkseni se, että pystyykö joku pysäyttää niitä sun siirtoja, ja pystyykö joku estämään sua käyttämästä Bitcoinia, ja siihen vastaus on ei, kukaan ei pysty sitä estämään. Eli siinä on niinku se olennainen, että jos pankkisiirto,
siirrossa on niin kuin vääränlainen viite tai vääränlainen nimi tai jotain muuta, mitä pankki kokee epäilyttäväksi. Ja he kokee sitten oikeudekseen pysäyttää sun rahasiirron ja pahimmassa tapauksessa takavarikoida jollain verukkeella. Niin tämmöinen on aika kauhea tilanne, jos miettii, että on niin kuin omaa todella niukkaa aikaansa, mitä meillä kaikilla tällä pallolla on, niin kuluttanut työntekoon, tienannut rahaa ja sitten joku ottaa sen sulta pois. Niin se on ihan kauhea tilanne. Tähän Bitcoin on niin kuin oivallinen työkalu suojata sitä omaa omaisuuttansa, koska sitä ei pysty pysäyttämään eikä takavarikoimaan. Jotain takavarikoimaa. Hyvin hämäriä skenaarioita, että mitäs pahuuksia sillä tehdään, mutta omalle kohdalle on esimerkiksi käynyt näin, että on sovittu näin, että minä maksan hotellin ja kaveri laittaa mulle sitten tilisiirtona siitä rahaa. Ja siellä oli vääränlainen teksti ja koska ne rahat ei mun tilille päätynyt, että pankki päätti, että tämä 50 euroa on nytten ihan selkeästi jotain hämäräpuuhia ja sitten käteinen vaihto omistaja, koska sillä lailla se raha saatiin sinne, minnekä se pitikin saada, kun pankki ei sitten siinä välikäteenä toiminutkaan. Toi on aika yleinen edelleenkin toi, että hämärähommia ja sitä, että no ihmiset on tehnyt hämärähommia aina, ei se ole niin kuin rahan laadusta kiinni, ei se niin kuin raha siihen sinänsä vaikuta, että raha on tunteeton neutraali protokolla, jota sitten ihmiset päättää käyttää niin kuin samalla tavalla kuin vasara on naulan siirtoprotokolla. Sitäkin voi käyttää väkivaltaisesti ja rikollisesti, jos haluaa. Joo. Nyt me mennään eteenpäin. Hei, se arvon säilyttäjä, oliko se mitattavuus? Niin, arvon mittaaminen, eli tiliyksikkö. Eli tässähän on nyt kysymys siitä, että missä sitten tämä yhteinen arvo niin sanotusti mitataan, että mikä se on se arvon standardi. Ja tällä hetkellähän se on maailma, jossa eletään, niin se on USA:n dollari, johon kaikki on sidottu, joka on se maailman reservivaluutta. Ja se, mikä on niin kuin mun mielestä mielenkiintoista ajatella, että jos Bitcoin pystyy sitten syrjäyttämään esimerkiksi USA dollarin maailman reservivaluuttana, ja siitä tulisi sitten tämä tiliyksikkö, jossa mitattaisiin kaikkea arvoa. Koska toisin kuin USA dollarissa, niin Bitcoinissa on rajallinen maksimimäärä, kun taas sitten ihmisten tuottamalla lisäarvolla ei ole maksimimäärää, koska muutenhan me oltaisiin edelleen luola asukkeja, mutta ihmiset on kuitenkin jatkuvasti lisääntynyt ja kehittänyt tuottavuuttansa, eli arvon nousu on sinänsä, rajaton arvon nousu on ihan mahdollinen. Mutta sitten jos se sidotaan tämmöiseen tiliyksikköön, tämmöiseen rahaan, jota on rajallisesti, niin silloin sen rahan arvostuspotentiaali on rajaton, koska ihmiset potentiaalilla ei ole rajaa. Se on aika mielenkiintoinen ajatus miettiä, että miten maailma voisi sitten muuttua tämän kautta, jos vaihdettaisiin fiat-rahasta, joka on rajatonta myöskin, jolloin se käytännössä tarkoittaa, että se imee rajattomasti ihmistuotantoa ja jakaa sen epätehokkaasti. Jes, katsotaanko sitten rahan tärkeimmät ominaisuudet, eli siellä oli se myytävyys, jaettavuus, säilyvyys ja siirrettävyys. Niin jos me nyt mennään vaan Bitcoinin kautta, niin miten Bitcoin pystyy tsekkaamaan nämä kaikki? No, myytävyys on tietysti tosi tärkeä rahalle ja varsinkin globaalissa maailmassa, kun nettikauppa on yleisempää. Eli tässä mielessä, että toki jos ajattelee niin kuin paikkaa, jossa tällä hetkellä fyysisesti sijaitsee ja siellä käytettävä fiat-raha, niin varmasti monissa tilanteissa se on siinä kontekstissa kätevämpi, mutta jos nyt puhutaan ihan globaalissa kontekstissa, puhutaan, että eletään tämmöisessä rajattomassa internet-maailmassa, missä suurin osa ihmisistä kuitenkin aikaansa realistisesti katsottuna viettää, niin siellä ruvetaan jo törmään tilanteeseen, että joskus haluaisi ostaa jonkun tuotteen tai palvelun, joka on hinnoiteltu ihan eri rahassa tai eri valuutassa kuin mitä itse käyttäisi. Niin tämmöisissä tilanteissa just tämmöinen globaali tiliyksikkö on paljon kätevämpi, että voitaisiin sitten mitata se arvo bitcoineissa. Se olisi kaikki. Meidän ajan tuhlaamista myös, että kuinka monta euroa USD nyt tänään on, ja nyt kun olinkin täällä niin kuin brittisivustolla, niin mikäs tämä punta oli nyt euroa verrattuna.
se semmoiselle kaikki samaa. Kysymys. Mutta nyt sitten, kun Bitcoinin holdaaminen alkanut ja ihmiset ruvennut siitä kiinnostua enemmän, niin oikeastaan mistä on kyse ainakin itse omalla kohdalla on just se, että tavallaan kerryttää jo sitä tulevaa reservivaluuttaa siltä varalta, että se onnistuu. Siitä ei ole mitään varmuutta, että tulee käymään. Mutta mun mielestä olisi vaan hassua ja tyhmää olla varautumatta siihen, koska maailman reservivaluutta on noin 300-400 vuoden välein aina vaihtunut. Miten sitten toi Bitcoinin jaettavuus? Just, mä en tiedä, aikaisemmin puhuttiin niistä, että oli niitä keräilykortteja, niin keräilykortteja ei voi laittaa puoliksi ja maksaa sillä puolikkaalla, koska sitten se on arvoton. Miten pieniin osin Bitcoin menee? Yksi Bitcoin menee 100. Voiko sitä ostaa osina? Joo. Sitä voi ostaa vaikka 100 miljoonassa osissa, eli yksi Bitcoin jakautuu 100 miljoonaa osaan, jota kutsutaan satosiksi. Yes. Sitten oli säilyvyys. Lähinnä se, että oikein säilytettynä raha olisi tuhoutumatonta. Äkkiseltä ei tule mieleen kuin kulta, koska omasta lompakosta on ainakin löytynyt repeytyneitä seteleitä ja kadonneita kolikoita, että siinä mielessä sen fyysinen fiat-raha on huono säilymään. Enemmän ja enemmän mennään digitaaliseen maailmaan, että siellähän ne ykköset ja nollat säilyy, ellei käy jotain. Ja se on tuhoutumatonta. Onko Bitcoin tuhoutumaton? No on se siinä mielessä, että Bitcoin on vain numeroita ja koodia. Miten sä ajattelit tätä? Että samalla tavalla voisi ajatella, että onko vaikka Raamattu tuhoutumaton. No, yksittäisen kirjan voi tuhota, mutta ei sitä ajatusta tai se idea on niin kuin jo olemassa ollut 1000 vuotta tai 2000 vuotta, niin ei sitä pysty enää tuhoamaan. Ja Bitcoinissa on sama asia, että se on niin kuin vaan se on viesti, koodinpätkä, numeroita, se on matematiikkaa, se on täysin verifioitavissa. Ja siihen Bitcoin on just oivallinen työkalu, eli sitten tällä antihaurasti ja myöskin niin kuin valtiollisten tahojen näkökulmasta ironisesti, niin siitä tulee vaan vahvempi ja vaikeammin kontrolloitava ja arvokkaampi, jolloin se sitten nopeuttaa taas niin kuin hypen kautta, sitten ihmiset kiinnostuu siitä, koska se arvo menee ylös. Jos ollaan ihan rehellisiä, niin kaikki meistä varmaan on tullut just sen arvon nousun perässä ensi alkuun Bitcoin, ja sitten vasta myöhemmin alkanut ehkä ymmärtää näitä niin kuin tiliyksikkönä toimivuuden. Ja just arvon säilytyksen näkökulmasta. Ja avainet. Tapoja. Bitcoinissa on just se hyvä puoli, huono puoli, että siinä on täysin itse vastuullinen, että siinä ei ole mitään keskitettyä tahoa, jonka puoleen voisi kääntyä, jos on mokannut jotain tai unohtanut salasanansa, vaan kaikki on niin kuin hyvässä ja pahassa vastuulla. Kyllä. Mutta toisaalta se on hyvä. Pitää ottaa vastuuta omista asioista ja omista rahoistaan, niin se opettaa ehkä myös vastuullisuutta, että sitten kun jotain on hävittänyt ja mennyt omia tyhmyyksiään tekemään, niin siitä sitten tietää tehneensä. Yes. Sitten olisi vielä rahan ominaisuuksista siirrettävyys. Miten Bitcoin on siirrettävää? Parhaiten siirrettävää. Se on tosi siirrettävää. Siis sehän on niin kuin monesti verrataan digitaaliseen kultaan, Bitcoin on niin kulta 2.0 tai jotain vastaavaa. Se on aika hyvä vertaus sinänsä joo, koska se just ratkaisee paljon niitä perustavanlaatuisia ongelmia, mitä kulta 1.0 oli, eli justiinsa siirrettävyys esimerkiksi, niin äärettömän just raskasta ja vaarallista isoja määriä siirtää esimerkiksi kansainvälisiä siirtoja. Niin, että se fyysisyys, se mikä taas niin kuin kullassa fyysisenä hyödykkeenä just on se arvon takeena, että se on fyysistä ja vaikeasti louhittavaa, niin se on myös tässä siirtämisessä ongelmana ja on ajanut sitten just tähän kullan keskittymiseen, että on ruvettu jakaa niitä sertifikaatteja, nykyään digitaalisia sertifikaatteja jopa siitä kullasta, jota sitten joku muu säilyttää holvissa. Ja tässähän on kyse samasta kuin, että sulla olisi niin kuin bitcoinia lainausmerkeissä, mutta sä pidät niitä vaan pörssissä, eli joku muu säilyttää niitä sun avaimia. Et voi oikeasti luottaa siihen, että sulla on varmasti bitcoinia, jos et sä aja sun omaa solmua, eli sä oot verifioinut ne pörssistä hankkimat kolikot itse ja säilytät niitä avaimia itse. Silloin sä voit
niin kuin varmistua siitä, että sulla on bitcoinia, että missään muussa tilanteessa. Kaikki muut on niin kuin, sä luotat siihen, että huomennakin sulla on vielä bitcoin, että sä saat vielä, että joku, sä joudut joltakin pyytämään luvan, että saanko mä mun bitcoinit, ja sit otat sen riskin, että ne joku päivä sanoo ei. Me otettiin nämä. Mutta tuossa ihan selkeästi, nyt mä huomasin, tuli taas monta semmoista, mikä on node, mikä on solmu, no ne on siis sama asia, jos ymmärsin oikein, kyllä. Joo, kyllä. Sitten mitä tämä louhinta on ja mitä ne on ne salasanat ja muut, että ehkä tuohonkin voitaisiin niinku vetää sitä vielä, ei nyt tähän jaksoon, mutta johonkin toiseen jaksoon, niin vähän tarkemmin, että mistä ihmeestä on kyse, mitä nämä sanat tarkoittaa, koska nämä oli nyt enemmän niin kuin pohjustusta, että minkä takia bitcoinille voisi olla paikka tässä maailmassa. Eli se täyttää näitä rahan tärkeimpiä ominaisuuksia muodossa ja toisessa. Mitä kannattaa ottaa huomioon, kun rahasta meille valitettavasti niin vähän, ainakin mulle on opetettu just esimerkiksi koulussa, tai ylipäätänsä siitä ei juurikaan ole puhuttu yleisessä keskustelussa. En tiedä, johtuuko se sitten suomalaisesta kulttuurista vai onko se hyvin yleistäkin, että rahasta ei sillä tavalla ole ollut tapana puhua, ainakaan positiivisessa mielessä. Ja se on vähän erikoista, koska kuitenkin säästäminen on ollut seksikästä aikaisemminkin, ja jostain syystä nyt se ei niin kuin ehkä meidän sukupolven tai edellisen sukupolven jäljiltä niin enää olekaan ollut siitä, ja sitten säästämisestä niin kuin ei pelkästään vaan se, että se ei ole enää seksikästä, vaan sitä jopa niin kuin demonisoidaan jossakin määrin tai pidetään niin kuin erikoisena tai jotenkin häpeällisenä, jos ei kuluta. Että älä säästä, on tuhlaa. Niin, että sähän oot tässä nyt kehityksen tiellä, niin, kun sä hoardaat vaan noita rahoja, etkä kuluta, kun pitäisi kuluttaa, että saadaan työpaikkaa. Tämä on tämmöinen niin kuin ihan... Ehkä tuosta just, että nykyään on semmoinen, että you only live once ja osta kaikki, mitä haluat ja saavuta kaikki unelmasi, niin se, että sit huomaa vaikka tässä niinku ystäväpiirissäkin, kun ihmiset saa vaikka lapsia, niin sit yhtäkkiä se heidän niinku aikajana meneekin sinne, että voi ei, että mitenkä mä turvaan lapseni tulevaisuuden, kun hän on vaikka 35-vuotias, niinpä, vaikka se on nyt vasta 2 kuukautta. Niin se, että semmonen niinku pidemmän ajan ajattelu on ihan selkeästi poistunut, että silloin vaikka kun mulla on ollut mummoja ja muita, niin se tietotaito ja ne säästöt ja ne rakennetut talot ja pirtit, ne on säilynyt ja ne on siirtänyt arvonsa niin kuin seuraavalle sukupolvelle, kun taas nyt mietitään silleen, että minkä siistin paijan ostan ensi viikolla, että mulla on parempi mieli, että se taas se ajatus menee liian lyhyelle. Joo, se mutta olisi se on kans toisen podcastin aihe. Joo, aika preferenssistä voisi pitää ihan oma jakso. Kyllä. Se on jo nykyyhteiskunnassa valitettavaa, että mietitään just sitä, että sehän on hienoa, että on unelmia ja tavoitteita ihmisillä, mutta se just se aika jänne, että pitäisi kaikki saada heti, heti ja se sitä heti saa, niin, ja ollaan niin kuin valmiita kuluttaa lisää siihen, että saadaan asioita nopeammin sen sijaan, että säästäisi sen ekstra raha ja odottaisi vähän. Kuitenkin loppujen lopuksi useimmissa tilanteissa pieni vaiva, että kaikilla ei ole niin kiire. Mutta joo, jos haluatte olla yhteyksessä, niin meikäläisen löytää tutusti Twitteristä, Omnifin tuplaanne lopussa, Telegramissa nykyään sama. Ja tosiaan muistakaa taas kommentoida, jokaisen videon kommenteista arvalla heitetään yksi onnellinen kommentoija, joka saa sitten postissa ilmoitteeksi yhden Consensus Networkin vapaavalintaisen kirjan. Ja Oona, mistä sut löytät? Mut löytää Instagramista rahatonnainen.com, vaan rahatonnainen.com ja rahatonnainen.com blogin. Sieltä löytyy aina maanantaisi uutta tekstiä. Ja tosiaan kommentoi alle, osallistu arvontaan ja jos palkinto ei napsahda just sun kohdalle, niin voit käyttää koodia rahatonnainen Networkissa ja saat 10% alennuksen. Sä tässä ei ensi viikkoon, vaan ensi kertaan. Ensi kertaan. Tai jotain. Ensi kertaan. Säästäminen on taas seksikästä ja sitten deflaatio on hemmetin seksikästä. Miksi bitcoinien louhinta on niin seksikästä?